Moro. Pikkuhiljaa alkaa talvi hiipiin tänne pohjoiselle Pirkanmaalle ja paikat menee jäähä. Eli ruvetaan pikkuhiljaa henkisesti valmistautumaan pilkkitouhuihin. Ja nykypäivän meiningin mukaan niin pilkkitouhujakin touhutaan luotaimen kanssa. Tässä mulla on simulaattori päällä tämmöisessä Lovarensen Hook 9 laitteessa ja siinä on perinteinen 200 kHz pilkkianturi. Sitten mulla on siinä semmonen 10 amperitunni motopati akku tolla. Ja sillä siinä pärjää hienosti koko päivän, että ei ole kertaakaan loppunut niinku toi akku keske. Ja se paketti on mulla rakennettu tällaiseen 20 litran pänikkään. Tässä sitä on näppärä siirrellä paikasta toiseen ja näin edespäin. Ja anturi on tuossa kieputeltuna tuollaiseen koukkuihin, niin siitä sitä on helppo laskea sitten halutulle syvyydelle jää paksuuden mukaan. Sitten pänikässä mulla on mukana anturiteline. Anturiteline kuin vapateline, missä mä säilytän tämän tyyppisiä kuha- ja ahvenonkia. Että vapana mulla on tommonen Patriotin mustardstikki. Ja niihin mä vielä täräytän noin monoviilisiimoilla nämä Okuman Seimar kympit. Nää on ollut ihan näppäriä talvionkin keloja. Ja sitten tosiaan tämmönen teline, missä ne vavat pysyy pikkusen poissa tieltä, että ei haittaa sitten pilkkimistä. Sitten mulla on täällä luukku, minkä takana mulla on laturi, joka on kiinteästi asennettuna. Eli kun reissulta tulee himaa, niin pystyy vaan pistämään pänikän huoneen nurkkaa ja laturi seinään ja se on valmiina seuraavan päivän seikkailuja varten. Tämmöisen pänikkää on helppo virittää esimerkiksi GoPro-kiinnikkeitä erinäköisiin paikkoihin. Ja kaikenlaista muuta tilbehööriä. Tää on mukava kannella mukana, kun tää ei niinku paina millään tapaa niinku kovinkaan paljon ja siinä ei mitään sellaisia ulkoinevia osia. Ei tarvitse laittaa vetoketjuja kiinni eikä mitään tarrasysteemeitä. Mitään muuta kuin heittää pari lenkkiä johtoa koukkuihin ja pistää luotaimen valmiustilaan ja ei muuta kuin kävelee seuraavalle spotille ja ihmettelee sitten, että minkä näköisiä kaloja sieltä lähtee tulemaan. Mä oon ollut tosi tyytyväinen tähän kannusysteemiin. Tää on nyt ollut toista kautta lähtee nyt käyttöön, että viime kausi meni ilman mitään ongelmia. Tähän ei paljon lumet ja sohjot tartu. Ja tosiaan siinä samassa kulkee vavakin mukavasti mukana. Ei muuta kuin pilkkisysteemeitä kohti ja muistakaa ottaa luotaimet tonne järvelle mukaan, niin näette vähän mitä vedenalaisessa elämässä tapahtuu. Ei muuta kuin kireitä kaikille.